Jos on vaara, pulassa oot, kuka paikalle soitetaan? Rohkeus palomies Samin sekä ryhmänsä, vaikka myrskyn silmän saa. On asemalla täys hälytysvalmius, kun hädästä ilmoitetaan. Apune jouta tai venellä nouta ja varansa talttumaan. He paikalle kurvaa ja hoitaa sut turvaan, kun tiedon vain vaarasta saa. Jos on vaara, pulassa oot, kuka paikalle soitetaan? Rohkeus palomies Samin sekä ryhmänsä, vaikka myrskyn silmän saa. Palomies Sami, on päivä taika yö, niin hoituu pelastustyö.